Nyt harjoittelemme sähköpostin tekoa. Mennään selaimella nettiin ensin. Kirjataan hakuun Outlook. Tehdään Outlookin sähköposti. Ja tuossa Microsoftin maksuton ja henkilökohtainen sähköposti. Siitä mennään eteenpäin. Tuosta rekisteröidy. Tuohon tulee ensin etunimi. Ja sukunimi. Sitten tehdään sen sähköpostiosoite. Kokeillaanpa saisiko tästä nimeltä. No niin. Sitten salasana pitää luoda, eli vähintään 8 kirjainta. Eli siinä voi olla isoja kirjaimia, pieniä kirjaimia ja numeroita. Ja myös erikoismerkkejä, jos haluaa. Ja tuohon pannaan vielä yksi lisää vähintään. Ja tuossa toistetaan sitten se tehty salasana. Ja Finland ja sitten syntymäaika, se kuukausi. Päivä ja sitten vuosi. Ja tähän tulee sitten maa. Tuossa Finland. Tähän voi laittaa puhelinnumeron tai sitten tähän toisen sähköpostiosoitteen, jos se on tiedossa, että tilin palauttamiseksi. Mutta jos ei ole sitä sähköpostiosoitetta vielä ennestään, niin laitetaan tähän puhelinnumero. Ja sitten tähän pitää kirjoittaa nuo merkit, mitä tuossa näkyy. Tämä on roskapostittajia varten, että tietää, että on ihminen kyseessä eikä roskapostituskone tai joku muu. Ja tuolta jäänyt tuo. Tähän pitää panna, että mies, nainen tai sitten tuossa joku muu vaihtoehto. Mutta pannaan Tofemalle, koska kyseessä on nainen. Ja se ei hyväksynyt äsken noita merkkejä, että laitetaanpa uudestaan. Noin, kokeillaan, jos se nyt menisi läpi. No niin, läpi meni ja tuosta voi klikata eteenpäin. Niin tähän pannaan kieli, eli
Suomi. Tuossa. Aikavyöhyke. Täällä on Helsinki. Tuossa. Ja sitten eteenpäin. Tästä voi valita jo teeman, jos haluaa. Mutta teeman voi kyllä valita myöhemminkin, että mennäänpä eteenpäin. Allekirjoitus. Oletus. Melkein valmista. Vielä määrittää muutama asia. Nyt on kaikki valmista ja selvä. Nyt avataan sitä tehtyä sähköpostia. Eli nyt meillä on sähköposti Outlookin. Täältä sitten kirjaudutaan ulos ja täällä on ohjeita. Tuossa on sitten asetukset. Eli tuosta mennään asetuksiin. Viestin asetukset. Näytä ilmoitus, kun uusi sähköpostiviesti saapuu. Täällä on tämä roskaposti. Turvalliset postituslistat. Tänne voi lisätä turvalliset lähettäjät. Suodattimet ja ilmoitukset. Suodattimella tässä on vakio. Siirrä useimmat roskapostiviestit roskapostikansioon. Estä sisältö tuntemattomilta lähettäjiltä. Näytä liitteet, kuvat ja linkit lähettäjiltä, joilla on hyvä maine. Täällä on myös kalenteri. Kalenterin ulkoasu. Täällä voi sitten laitella näitä haluamansa muotoon. Ja sää. Muistutukset. Syntymäpäiväkalenterikin on. Tuossa on vaihda teema, eli täältä voi vaihtaa sitten sen teeman, minkälaiseksi haluaa. Tuossahan olisi ihan kiva teema. Otetaanpa tuo. Hallitse apuohjelmia. Tuossa tallennetaan on muutettu teema. Mobiililaitteet, offline-asetukset, helppokäyttöasetukset, kevyt versio, alue- ja aikavyöhyke täältä voi vaihtaa siihen, jos se alussa ei ole tullut oikein. Ilmoitukset tulee tuohon. Tuossa on se Skype, mutta Skype ehkä kannattaa käyttää ihan erikseen, ettei tämän kautta. Tuossa on sitten tieto. No niin, saapuneessa ei ole vielä mitään, kun se on vasta tehty. Nyt tuosta mennään, tuosta
kirjoittaa ulos.